Tervehdys. Nyt kun kelit ovat tämmöisiä, että vielä saattaa ripostella jopa lunta, niin voi olla, että täytyy aktivoida pipo-optio käyttöön. Nyt kun Suomea selkeästi ohjataan kohti Naton jäsenyyttä kuin koskivenettä eikä mitään ajopuuta, on tullut aika julkistaa myös Korkki TV:n Nato-selonteko. Selonteko alkaa. Nato on aviopuolison sisar. Kyty puolestaan on aviopuolison veli. Älkää herran tähden sekoittako näitä keskenään. Siis Kyty, aviopuolison veli, Nato, aviopuolison sisar. Selonteko päättyy. Radio Jerevanilta kysytään, että pitääkö paikkansa ukrainalainen väite, että Ukraina olisi upottanut Venäjän Mustanmeren laivaston lippulaivan risteilijä Moskvaan. Radio Jerevan vastaa, että sodan oloissa näin saattaisi tietysti uutisoida, mutta koska Ukrainassa ei ole käynnissä sotaa, vaan erikoisoperaatio, niin Radio Jerevan uutisoi, että päinvastoin Moskva on lähtenyt suorittamaan täysin suunnitelman mukaista vedenalaista erikoisoperaatiota. Ruotsin sosiaalidemokraatit panivat maanantaina nettisivulleen uutisen tai tiedotteen, jossa kutsuivat puolueen jäseniä keskusteluun turvallisuuspoliittisesta tilanteesta. Tuossa tiedotteessa kerrottiin, että Ruotsin demarien puoluekokous päätös kielteinen NATO-kanta on vanhentunut Venäjän hyökkäyksen vuoksi ja että tuo puoluekokousten välillä voidaan päivittää puoluehallituksen päätöksellä uudelleen, siis puoluekokousta odottamatta. Suomessa tämä uutinen ei näyttänyt kiinnostavan oikein ketään, ennen kuin Ruotsin media kertoi, että Ruotsin demarit aikovat muuten viedä Ruotsin toukokuussa NATOon. Mutta olisi se siis siellä maanantai-aamupäivästä ollut kyllä kenen tahansa luettavissa. Joku talousviisas varoitteli asuntovelallisia alkuviikosta, että nyt kannattaa varautua kaikenlaiseen, kun 12 kuukauden Euribor-korko kipusi pitkästä aikaa yli nollan. No, Jonnet ei ehkä muista, mutta täällä on meitä niitäkin, jotka ovat maksaneet asuntolainasta 14,25% korkoa, joten ei tuo nollan ylitys nyt vielä ihan hirveästi hetkauta. Tampereella Ilvekselle tärkeä tiedote, nimittäin kun se uusi jäähalli nyt kuitenkin rakennettiin sen unelmavinaalin takia, niin tarttis kai teidänkin pikkuhiljaa alkaa muriseen, että saadaan se unelmafinaali aikaiseksi. Tuossa viime viikonloppuna kuulin radiosta, että virpojat ovat liikkeellä, mutta oven takana olikin tyttöjä. Voisiko nyt ajan hengen mukaisesti sopia, että ensi pääsiäisen alla liikkeellä ovat virhenkilöt? Hyvää pääsiäistä itse kullekin.